Joo, no sunnuntai. Jää lähdetään olla, ei minkä ollaan tässä vähän leikittäin. Ja tuo muuten, tuommoinen kanava kuin Investation, mikä se oli? No ID joka tapauksessa, niin tuossa tuolla kanavalla tullaan koko ajan se dokumentteja. Niin kuin rikosdokumentteja ja semmosia, niin se on erittäin hyvä kanava. Suosittiin, joilla on ID, niin kuinka moni on katsonut IDtä? Emi. Emi. Tulepa katsomaan. Tässä on niinku lehmä. Lehmä on tätä. Ammu. Ammu. Sitten sika. Niin ranno. Mikä sulla siellä on? Sitten kun sä otit sieltä se GoPro-laturi. Niin, otit sieltä isin repusta. Silläkö sä leikit? On se kumma lapset, niin ne leikkii kaikilla muilla leluilla vähemmän kuin itse noilla omilla. Että ei millekin ole noita leluja vaikka kuinka paljon ja on vaikka minkä näköistä. Tielläkin on aatto ja tielläkin on tämmönen aatot ja pelit, niin eniten kiinnostaa kaikki muu. Kaikki tommoset johot, laturin johot ja sitten pölyimuri ja kaikki semmonen. Siinä on muuten hyvä vaan suositella, kun melkein monella varmaan on semmonen mikrouspi. Laturi, millä niinku laittaa nyt puhelimia, Samsungit ja kaikki nyt yleisemmät tämmönen, niin tässä on muuten hyvä johto. Elikkä se on tämmönen kangasmainen pinta. Tätä ihan sama mitenkä päin taivuttelet ja Emikki, kun kantelilla on näitä johtoja aina, niin aina noista seinistä irrottaa näitä, niin näitä vaikka purrokki näitä, niin ei miksikään mene nämä. Mutta sitten kun niitä tavallisia, semmoisia valakoisia ja mustia, niin ohuvia johtia, niin no ihan niihin ei tarvitse kummasta tulla murtumata johon, niin, tai pikku vientyvää tänne johonkin piehän, niin ne haijuu. Niin nämä johot, niin tämäkin on 2 metriä pitkä, niin tämmöinen lattasjohto, niin tämä ottaa no suunnilleen euron pinta, kun tilloi IP:stä. Minä en muista, vaikka kirjoittaa hakusanassa nyt IP:ssä, jos on joku mikro USB fiber kaple tai USB charger kaple niin löyttä, niin ne on just tämän näköisiä tämmösiä niinku miskä sitä voisi pintoa kuhtua kukaan kanssa, mutta nämä on sitten niin on kestänyt, mulla on näitä ollut varmaan vuoden päivät tämmönen, niin ei niinku ei haijo, hintalaatusuhe on kyllä kohdilla, helvetin hyvä johto, suosittelen ja IP:stä suopi tilailla. Sieltä tullut aina testiin tilattu vaikka minkälaista krääsää. Pitää joskus käydä tarkemmin läpi, että mitä kaikkea minä olen siltä aina tillailu. Mutta kaikkea sitä tullut nyt aina tillailtu. Tuon näköinen kaveri. Mutta ei sinne mitään. Tämmöistä koti perhearkea ja siellähän se pikkumies touhua päiväunille. Kohta päiväunille. Äiti on paskalla käymässä, niin odotellaan äiti tässä, niin äiti sitten päiväunille lähtee. Toivottavasti äiti muistaa pyykkiä persini ei tule tarinanurkka 10. Olikohan se 9, mutta toivottavasti persin muistaa pyyhkiä, niin etäinen nurkka 10 tulee. Se on kaikista pahin se paskanen persi. Perse, että. Mutta eiköhän tuo muista. Mutta ei mitään, sieltähän se tullekin. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän. Näytäpä. Onpa iso pallo. Oho. Onpa nyt niin iso pallo, että on isompi kuin ite mies. Semmoset pallolehdit.
Oho. Kylläpä oot nyt ison pallon tehnyt. Perkele, nyt lähettää postiin tuota. Vittu, mä oon kännissä, mä oon autolla. Pilve kun polttaa, niin kaikki aivosolut säilyy ja muisti paranee ihan vitusti. Pilve kun polttaa, niin vittu, että muisti paranee, eikä se vaikuta mihinkään. Mä oon ihan niinku vittu tällä kartalla.